swear I'm real as fuck, and I promise that I'm here regardless if I'm here enough. God damn. Ja morjesta vaan kaikille, se on Max Vintilä taas. Ja tervetuloa Max Vinin kanavalle. Tänään BO3 betaa teille gameplaytä tarjoaa. Itse asiassa en minä tällä kertaa, vaan ensimmäistä kertaa joku muu kuin minä. En ole ihan varma, onko joku muu joskus tälle kanavalle jotain tehnyt, mutta Veijeri kuitenkin niin tarjoilee tätä gameplaytä tällä hetkellä tähän, mitähän tää oli, 36-4. Niin ilmeisesti Dominationissa ja tällä M8:lla. Mutta ei puhuta siitä sen enempää, vaan puhutaan tänään. Mä aamulla tossa, kun ajelin kouluun ja kuuntelin Suomi-popin aamulypsyä, niin heillä oli itse asiassa aika mielenkiintoinen, siinä uutisessa tuli aika mielenkiintoinen juttu vasta, josta mä haluan oikeasti puhua. Ja he puhuvat, tai uutisissa ensinnäkin puhuttiin ja sen jälkeen he puhuivat siitä. Eli uutisissa oli tämmönen otsikko, että niin jossain Amerikoissa ja jossain muissakin maissa, niin selfieistä ollaan tekemässä samanlaista niin kuin varoitusta kuin jostain alkoholista ja tupakasta. Anteeksi, mitä? Siis tää on ilmeisesti ihan totta, että siis niinku niin jotkut valtioihmiset pitää sitä, että jotkut vetää tai ottaa selfieitä ja tälleen, niin että se on vaarallista. Totta kai siis niinku mitä siinä puhuttiin justiinsa, että 8 ihmistä on ympäri maailmaa kuollut ja useita on loukkaantunut niinku selfien ottamisessa. Niin joo, totta kai siinä kun sitten ne rupes niinku puhumaan just sitä, niin ne sanoi siinä justiinsa, että no, että tyhmyyttähän tuo on. Se on täysin niinku siis se on vaan idioottimaisuutta koko homma. Siis niinku miettii oikeesti, että niin otetaan selfie, että joo, minä otan selfie leijonan kanssa. Ja sitten se leijona on syönyt sen. Niin joo, siinä on ehkä vähän, olisi kannattanut ehkä miettiä, että mitä on mennyt tekemään. Ja siis nämä on oikeesti ihan tosia. Siis niinku ne on puhuvat siitä, että mitenkä niinku oikeesti tyhmiä ihmiset on. Mut se ei kuitenkaan se pointti ollut vaan siitä, että mitenkä tyhmiä valtiot on, että ne lähtee mukaan tommoset. Hei, käytetäänpä vähän varoja siihen, että ruvetaan sivistämään ihmisiä, että ei oteta selfieitä tyhmissä paikoissa jossain kallion kielekkeellä. Tai just esimerkiksi niinku leijonan vieressä. Niin. Ei, siis se on vaan, ei valtion kannattaisi niinku oikeesti yhtään mitään ruveta tähän niinku sanomaan mitään. Siis, jos ihminen on tyhmä, niin se on oikeesti, niin se on silloin tyhmä. Ja siitä ei pääse, ei siihen kukaan pysty mitään niinku tekemään. Siis se on vaan, ne on tyhmiä silloin. Yksinkertaisesti. Tyhmä ihminen on tyhmä ihminen ja se ei siitä viisaaksi ole muuttumassa, vaikka siihen mitään. Ihan samalla tavalla niinku tupakoinnissa, alkoholin juonissa. Mitä se periaatteessa hyödyttää, jos on alkoholisti tai niinku tupakkaan niin koukussa, niin mitä se hyödyttää, että siitä laitetaan jotain? Onhan se eka silleen, että niinku mitä meilläkin jotain tupakka- ja alkoholivalistusta tai niinku päihdevalistusta on ollut. Niin siitä on puhuttu just silleen, että joo, että älkää tehkö tätä, ja on näytetty jotain kuvia niinku keuhkoista, tupakoijien keuhkoista, että mitenkä ne on ihan vituilla ja tälleen. Niin onhan ne silleen, ne on alkuun silleen vähän, että hyi, että pitäisikö lopettaa tupakointia, ja ne on seuraavalla välitunnilla polttamassa. Ei siitä ole mitään hyötyä. Niin mitä niinku oikeesti nää niinku kuvittelee niinku saavansa niinku aikaan sillä, että jotain selfie-valistusta, että joo, älä oo tyhmä. Siis se on ihan sama oikeesti kuin tyhmien valistusta oikeesti niinku harjoitettais jossain koulussa, että joo, että nyt et oo helvetti tyhmä ja sillä hyvä. Oikeesti niinku ei sille maha mitään, jos ihminen on tyhmä, niin se on silloin tyhmä ja se pysyy tyhmänä. Teki sille mitään, vaan siis sen ihmisen aivot ei vaan pysty yksinkertaisesti käsittelemään. Ja siis niinku jos oikeesti niinku menee ottamaan selfie jossain rotkon reunalla tai jossain tyhmässä paikassa, mikä on niinku vaarallista, niin minkäs teet? Minkäs teet? Et sä sille tee mitään, siis se ihminen on vaan tyhmä ja sille on varmaan kaikki sanonut, että älä mene sen leijonan viereen ottamaan sitä selfieä. Ei, kyllä tämä on ihan rauhallinen leijona on. Ja sit se on syönyt sen. God damn it, ihan 10 out of 10. Niinku mä olin itse kuuntelin niinku tänä aamuna, kun mä kuuntelin sitä aamulypsyä. Muuten ihan jäätävä hyvä niinku jos aamuisin ootte kouluun tai johonkin menossa, niin ehdottomasti Suomi-popin aamulypsyä kannattaa kuunnella. Siis ne on aivan, niillä on oikeesti ne jutut, ne on aivan jumalaisia. Ja siis niinku tämmösetkin niinku, mulla tuli tää kommentori-ideakin vaan silleen, että hei, tosta muuten vois oikeesti tehdä tosta selfie-jutusta, että tottakai se nyt oli uutinen. En tiedä, onko Iltalehti tai mitään tälleen laittanut mitään
niinku viestiä tälleen siitä. Sitä en tiiä. Hetkonen seis. Minä katsoin väärää, voi fuck me. Minä katsoin väärää videoa. No ei se antaa sen, joo. Tässä niin tota ilmeisesti kaksi videoa tässä beta-videossa. Mä olin jo ihan, että mitä helvettiä täällä tapahtuu. Joo, se on tosiaan, tässä on kaksi videoa näköjään. No menkö kaksi videoa, koska mulla on kuitenkin aikaa tässä puhua. Tässä tää oli kuitenkin 10 minuuttia, nää on 5 minuuttia per kipale. Niin tässä on kaksi veijarin niin tota klippiä. Toinen on tämä 76-40. Paljonko tää edellinen oli? Tää edellinen oli. Minä en löydä sitä loppua. Tässä se tulee. Eipä tullut. Ei kun se oli puoli eka. Oh, kun me pelataan Dominion. Vittu mä oot. Ei. Antakaa minun mennä. Tietenkin tämä oli Domination ja se oli puoli aika. Fuck you. Fuck you, Kaben. Niin, jatketaan. Eli se oikeesti niinku. Ai vittu, minä oon. En ota uusiksi. Nyt saatana en ota uusiksi tämä. Minun mokani. Mut siis oikeesti niin tota. What the fuck actualista. Niinku et. Niinku kyllä nyt päihdevalistuksen ja tälleen ymmärtää, että siellä nyt niinku ihmisille oikeesti kerrotaan siitä, että mitä haittavaikutuksia tälleen on niistä ja tälleen ennen välttämättä niin tota tajua sitä niinku ilman, vaikka niinku luulis nyt senkin tajuava, että kun oikeesti niinku, että tupakka sä veet henkeen savua, niin luulis siitäkin nyt ymmärtävä, että joo, tää ei ehkä välttämättä ole ihan tervettä, että mä sanon, että mä en nyt hauku ketään, jos teistäkin joku polttaa tupakkaa tälleen, mutta mun mielestä ne ei ole kovin viisaita ihmisiä, jotka polttaa. Se nyt on vaan minun oma mielipide, mun mielestä tupakointi on tyhmää, ja sitä ei missään nimessä kannattaa harjoittaa, mutta kaikilla on oma mielipiteensä. Totta kai tässäkin niin kuin sinänsä, totta kai se on oma mielipide siihen, että onko selfiet vaarallisia vai ei, mutta kyllähän se nyt on siis naurettavaa. Siis niinku naurettavaa niinku tommoseksi uutiseksi ylipäätänsä. Niinku ymmärtäisi johonkin, että joku Iltalehen niinku otsikko on tommonen, että joo, että selfiet tappaa ja se sitten vie johonkin toiselle sivulle. Mut siis niinku ihan uutisissa, Suomipopi uutisissa mainostetaan. Tai niinku ylipäätänsä niinku muutenkin niinku ihmiset ottaa niinku, tai niinku valtio ottaa tuommoseen käsittelyyn, että hei niinku, come on, hei. Mä en niinku vaan käsitä, että miten niinku. Se siis mun mielestä se on vaan jotenkin silleen, että ei tommoseen niinku pitäisi edes kiinnittää huomiota, että niinku. Ei sun missään nimessä oikeesti kenenkään pidä ruveta niinku koulussa esimerkiksi koulun resursseja tai mitään resursseja ruveta siihen, että hei, älä oo tyhmä, käytä järkees. Omaa päätäkin saa käyttää. Oikeesti niinku miettii siis. Siis ihan järkevästi pystyy miettimään, että missään selfieitä kannattaa ottaa. Varmaan Grand Canyonissa, kun on seipäällä kiipeillä, mitä? On jossain vuorikiipeillä, silloin varmaan kannattaa ottaa selfie. Not. Mä vaan, siis niinku se uutinen oli vaan silleen, että siis se sanotaan näin, että se piristi päivää. Se kyllä piristi ihan hyvästi päivää, että niinku oli silleen, että joo, täällä terve. Mut niinku, mä en vaan ymmärrä, miten niinku ihmiset ylipäätänsä voi olla niin tyhmiä, että ne menee ottamaan jotain kuvia. Totta kai nyt, niinku se uutinenkin sinänsä, että niinku ihmisiä kuolee joka päivä. Tyhmyyteenkin. Et niinku, ei sille vaan voi mitään. Ihmiset vaan, jotkut ihmiset on vaan hyvin tyhmiä. Ja ne tekee tyhmiä asioita ja ne tekee uhkarohkeita. Kun toisaalta siinäkään ei oikein pysty niinku sanomaan, että onko ne välttämättä tyhmiä vai onko ne vaan uhkarohkeita. Ne voi olla niitäkin. Mutta toisaalta onko sitten uhkarohkeet tyypit idiootteja, niin sitäkään ei sitten tiedä sitä. Se on vähän niinku oma mielipide. Mut niinku tyhmiä tai uhkarohkeita, niin kuitenkin aina pystyy käyttämään sitä omaa niinku järkeä. Pystyy miettimään itsekin omilla aivoillaan, että mitenköhän tämä nyt niinku pitäiskään mennä. Että kannattaako näin tehdä vai eikö kannata? Että se on vähän silleen, että joo, että hei. Mietitäänpä omilla aivoilla. Ajatellaan tälleen ja mietitään tälleen ja sitten joo. Okei, hei, kato, se meni siinä. Yes! Tää ei ollutkaan tyhmä idea. Ja sitten kaikki on hyvin. Mut sitten taas mennään tyhmiin ideoihin, niin niitä kyllä riittää. Että ei niinku tuommoinen valistuskaan, niinku, ei se tule auttamaan mitään. Jos ihminen on uhkarohkea tai tyhmä, niin siis se tulee tekemään sitä aina ja ikuisesti. Eikä siitä pääse kukaan mihinkään, ylös eikä ympäri. Vaikka mitään valtio tekisi, se ehkä sinänsä jos ihmiset saatais jotenkin älykkääksi. Että kaikki ihmiset oikeesti sais niinku tosi älykkäs, niinku, että ne ois oikeesti viisaita.
Niin ehkä silloin tämmösiä valistuksiakin voisi pitää, että joo, että niille tyhmille ihmisille, että joo, että hei, tämmöstä ei kannata tehdä. Älä ota selfietä leijonan kidassa. Mut hei, mut alkaa aika loppumaan. Kiitos Veijarille tästä videoklipistä. Ihan hieno, hieno klippi oli. Ja tota, maksvin kiittää kuittaa tältä rää. Laittakaa ihmeessä kommentteja, mitä mieltä työ ootte tästä selfie-jutusta. Että onko tämä tyhmää vai mitä tää on. Mutta kuten sanoin, maksvin kiittää kuittaa tältä rää. Me nähdään seuraavassa jaksossa. Mitä ikinä teenkään. Se on siihen asti. Moi moi!